Mä annan sulle paistireseptin, joka onnistuu sata varmasti jokaiselta kotikokilta ja ihan aina. Tää on uskomaton vinkki täydellisen mehukkaan paistin valmistukseen. Voit tehdä jääpaistin porosta, kuten tässä, riistasta tai naudasta. Paisti laitetaan uuniin jäisenä ja maustetaan vasta jälkikäteen. Työnnä mittari lihaan, kun paisti on vähän pehmentynyt. Säädä mittariin 53 astetta ja laita liha uuniin paistumaan. Sillä aikaa, kun se paisti on siellä uunissa, tee maustelien. Laita kattilaan vettä, punaviinietikkaa tai punaviiniä, suolaa, kuivattuja tatteja, katajan marjoja ja rosmariinia. Keitä lientä noin vartti. Nyt paisti on valmis ja mittari näyttää 53 astetta. Ota se uunista ja upota paisti tähän kuumaan liemeen. Anna liemen jäähtyä ja nosta kattila jääkaappiin ainakin vuorokaudeksi. Sitten liha on valmista tarjottavaksi. Leikkaa se kauniiksi ohuiksi viipaleiksi just ennen syömistä. Kato nyt, miten mehukas lopputulos. Tää onnistuu ihan varmasti myös sulta.